Hei, meillä oli tänään aika vaikea koe. Miten se meni sinulla? Hei, no ihan okei, ei täydellisesti, mutta kyllä minä pärjäsin. Entä sinä? Minä olin vähän stressantunut. Luin paljon, mutta silti en ollut varma vastauksista. Luetko sinä yleensä paljon ennen koetta? Joo, minä luen usein viime hetkellä. Se ei ehkä ole paras tapa, mutta joskus ei ole aikaa aikammin. Ymmärrän. Minä taas opiskelen vähän joka päivä. Teen muistinpanoja ja kerron asiat uudestaan. Kuulostaa hyvältä. Minä en tee aina muistinpanoja. Ehkä pitäisi. Se auttaa minua. Ja minä käytän myös digitaalisia materiaaleja, esimerkiksi videoita. Ai, hyvä idea. Minä katson joskus videoita, mutta en säännöllisesti. Miten sinä opit parhaiten? Minä opin, kun puhun muiden kanssa. Esimerkiksi harjoittelen kavereiden kanssa ennen koetta. Se on hyvä tapa. Minä taas opin parhaiten, kun olen yksin ja keskityn rauhassa. Eli me olemme aika erilaisia oppijoita. Niin olemme, mutta ehkä se on ihan normaalia. Joo, tärkeintä on varmaan se, että löytää oman tavan oppia. Täsmälleen. Ja että ei anna periksi, vaikka joskus on vaikeaa. Totta, ehkä ensi kerralla aloitan opiskelun aikaisemmin. Hyvä suunnitelma.